Moikka kaikki! Lord of the Games on taas täällä. Terve taas kaikille. Täällä on Jepe. Tänään pelataan sellaista peliä nimeltä Soccer Fusics. Ja me otetaan varmaan tää kaksin peliä. Joo. Mitäs? Noin. Okei. Joo. Noniin. Okei, mä oon tää punainen. Joo. Ja Mä oon tää. sininen. Mä voitin ekan matsin. Noniin. Mitä? Amerikkalaiset. Kyllä. Ei mun lempi. Mitä täällä? Jes. Toka maali mulle. Okei, parasta on ehkä vaan seisoo tästä ja ottaa sitä kotomaata. Okei, ei kannata ootella, noniin. Jes, mä voitin. Kannatti ainakin ootella, että... No, vittu. Saatana. Sori tää kiroilu. Niin. Ei mitään. Nyt saakeli se päällä! Nyt! Ai, Mitä? Mitä ihmettä? Noniin, Päättömät veljekset. Niin. päättömät veljekset. Mitä saakeli? Hyvä nimi tälle jaksolle. Voisi olla päättömät veljekset. Noniin. Noniin, mä kyllä niin häviän. Joo, se on totta. Ehkä. Juuri näin. Noniin, vielä yksi maali. Se on ihan hyvä. Sit mä oon tyytyväinen. Let's go. Saatana! Mitä tää ei maalivahti oikeesti touhua? Mä vaan niinku viippi jossain maalissa. Saatan. Noniin. Meikä voitti. Elikkä sinisen tiimi voitti. Otetaan vielä kerran. No, juu. Jos sä Okei, voitat tän matsin, niin sitten mitä? on tasapeli. Jos mä voitan tän matsin, niin sit se ei ole tasapeli. Vaan mä voitan. Joo. Mä oon hirveen reilu. Ei niin. Noniin. Mä pelaan ehkä... Miten mä voin aina... Mä pelaan nyt Soccer Fusicsia ehkä 3. kertaa. Mä pelaan ainakin 4 tai 5. Ui vitsi. Saakeli. Jätkäs seisoo päällä. Saakeli, miekeli nyt! Vedä se maali! Nyt pitää hyppi täällä maalissa, kun hymmetin. Olisin vetänyt sen omarin. Nyt! Niin! Jes! Noniin. Meikälle toinen maali. Noin. Kiva juttu. Patserilta omari. No lippu! Jes. Jes. Mun eka maali. Noniin. Ilman paita. Okei. Noniin. Mä häviän. Helppo maali. Sulla on jo 5 maalia ja mulla on vaan 1. Miten niin? Mulla on 4. Mulla on 4. Noniin. Juu. Me varmaan lopetetaan tähän. Juu, seuraava video tulee varmaan olemaan Soccer Fusics tai sitten GTA V:stä. Terve taas kaikille. Tai moikka siis kaikille. No niin. Moikka vai. Eli siis kiitos kun katsotte ja moikka.